No niin. Mikäs tää on omenapuu? Eikö tää kaneli? Eikö tää on... Joo, punakaneli. Anteeksi? Punakaneli. Punakaneli omenapuu raivauksen kohteena. Siinä näkyy, että on otettu ilmaa, sivuhaaraa jonkin verran pois ja lisää on odottamassa juhannus heinäkuun ensimmäisen toisen viikon aikana viimeistään. Katsotaan, miten tässä on elvytettävä, mutta tuosta lähtee vielä ylöspäin meneviä vesiversoja, eli omenapuiden leikkaukset Pirkanmaalla, ottakaa yhteyttä, niin puutarhuri tulee ja pistää paikat sileäksi.